Vasen helppo 6, nyppy 3, nyppy oikein täys 3, nypyltä vasen eri jatkuu vasen loiva miinus yli pitkän. Vasen helppo 6. Nyppy 3. Nyppy oikee täys 3. Nypyltä vasen eri. Jatkuu vasen loiva miinus yli pitkän. Nyppy 5. Nyppy 3. Nyppy 2. Oikee helppo alussa yli 8. Nyppy 4. Oikee K tiukka. Oikee K tiukka 3. Vasen täys miinus yli 5. Nyppy 5. Nyppy 4. Vasen loiva yli 5. Pitkä nyppy oikee helppo. Ja oikee täys yli 5. Nyppy 4. Pitkä nyppy 5. Huomio oikee nopee. Tuolta oikein nopee kirraa ja yli 6. Piru pitkä vasen K kirraa ja tiukka 4. Piru pitkä vasen K kirraa ja tiukka 4. Nyppy 2 vasen loiva 110. Nyppy 3 oikee K yli 9. Puoli pitkä vasen help eri yli 8. Nyppy 6, nyppy 5, nyppy 130. Pitkä nyppy oikee täys hyppää 3, lyhyt oikee loiva. Lyhyt oikee loiva 3, joo. Nyppy 5, nyppy 3. Nyppä vasen K tiukka. Vasen K tiukka. Ja nyppy 2 oikee nopee. 3. Nyppy 5, nyppy 5. Pitkä vasen K tiukka 4. Pikku nyppy 4. Pitkä nyppy 8. Pitkä oikee K kirraa, loiva alku 4. Nyppy 3. Nyppy 8. Puoli pitkä vasen eri 9. Nyppy 120, vasen K tiukka 3. Ja pikkunyppy 5. Pikkunyppy pitkä oikee helppo kirraa lopussa yli pitkän 5. Ja pitkä vasen K tiukka. Ja nyppy 3. Vasen täys 4. Nyppy 5. Pitkä nyppy 5 oikee eri yli. Jatkuu puoli pitkä oikee loiva yli pitkän 3. Ja huomio, nyppy alas 5. Vasen nopee. 2 ja oikee nopee pyöree 4. Nyppy 3 oikee K yli 4. Nyppy 5 vasen täys yli pitkän 5. Oikee täys ja nyppy 8 jarru oikee nopee kirraa ja yli 3. Jarru oikee nopee kirraa ja yli. Tuolta vasta vasen K tiukka yli pitkän 3. Pitkä nyppy oikee loiva miinus yli 3. Pitkä vasen K yli 2. Nyppy 2 pitkä oikee K 2 osaa. Pitkä oikee K 2 osaa 3. Nyppy vasen helppo yli 6. Vasen helppo lopussa yli 3. Oikee loiva yli pitkän. Oikee loiva yli pitkän 5. Puoli pitkä vasen eri lopussa yli ja pitkä oikee eri kirraa 2. Pikku nyppy puoli pitkä vasen täys miinus yli 4, oikee eri yli 3. Vasen eri yli pitkän 3 ja nyppy nypyltä vasen K tiukka. Tästä tiukka ja kirraa paljon ja vasen nopee 3.
Oikee K tiukka yli 2. Nyppy 3. Pikku nyppy ja nypyltä vasen loiva 2. Pikku nyppy 2. Nyppy vasen loiva miinus kirraa 2. Oikee loiva yli 3. Pitkä oikee K kirraa. Jatkuu oikee eri yli pitkän 5. Oikee K tiukka 2. Vasen eri yli 2. 2. Pitkä vasen täys yli 2. Jatkuu 2. Puolipitkä vasen K kirraa paljon yli. Puolipitkä vasen K kirraa paljon yli. Tästä 4. Oikee loiva. Ja nyppy 3. Pikku nyppy ja pitkä vasen loiva yli. Kirraa 4. Ja pitkä oikee K 7. Pitkä oikee K 7. Pikku nyppy 7. Vasen nopee. Ja yli 5. Vasen nopee. Oikee loiva yli pienen. Ja nyppy 5. Pikku nyppy 2. Nyppy 2. Pikku nyppy 3. Oikee loiva miinus yli 3. Vasen loiva yli 3. Vasen helppo yli 2. 6. Oikee täys miinus 7. Vasen täys ja nyppy 2. Pirun pitkä nyppy 3. Pitkä vasen loiva yli 2. 6. Ja pirun pitkä oikee K yli 2 osaa. 3. Nyppy 3, pitkä vasen loiva miinus sumppu, kirraa ja oikee loiva miinus yli 7. Vasen helppo yli ja vasen loiva miinus 4. Pirun pitkä vasen helppo yli ja oikee täys yli 8. Pirun pitkä oikee loiva sumppu ja lopussa yli 100. Pitkä nyppy oikee helppo, kirraa paljon. Jarru 3, vasen nopee. Ja isolle tärkee. -200 ja vasen täys miinus 6. Ei mihinkään. Vasen täys miinus 370. Ja yli. Oikee täys yli 150 ja oikee täys yli 180. Pirun pitkä nyppy 200 ja pitkä oikee K kirraa loiva alku. Oliks tääkin vielä leveitä tietä? Oo. Pitkä oikee K kirraa loiva alku. Sieltä 4. Vasen täys yli pitkän 150 ja nyppy jarru 8, lyhyt vasen ja oikee hidas risteys aukee 3. Oikee hidas risteys. Joo. Vasen helppo 4. Pitkä vasen eri kirraa heti pidä 4. Oikee nopee pyöree 2. Oikee nopee pyöree. Pirun pitkä vasen K tiukka 3. Pitkä oikee K. Pitkä oikee K jatkuu 4. Puoli pitkä oikee K kirraa ja yli. Kirraa tältä sitten 5. Vasen täys yli 8. Vasen täys 3. Oikee loiva yli 6. Pikku nyppy 6. Oikee täys 150. Oikee loiva miinus yli pitkän. Ja vasen täys 100. Oikee täys 100. Pitkä vasen eri. Loiva alku. Jatkuu vasen loiva 4. Oikee K tiukka. Oikee K tiukka sit. Ja nyppy vasen helppo 2.
Oikee loiva alussa yli 6. Lyhyt oikee 2, puoli pitkä vasen K. 5. Puoli pitkä vasen K. 5. Oikee loiva miinus 220. Rytky 8. Pikkunyppy 9. Puoli pitkä oikee loiva 100. Puoli pitkä vasen loiva ja jarru 4, vasen nopea risteys, malta ja sumppu. Ja oikee loiva yli 3. Piru pitkä vasen loiva miinus, kirraa vähän 4. Oikee täys 3, vasen täys 3, oikee K tiukka 5. Puoli pitkä vasen eri, jatkuu 2, vasen K, tiukka ja pyöree 5. Vasen täys miinus pidä 3, oikee eri 7. Ja oikee K tiukka 4, oikee K tiukka siitä. Pitkä oikee täys miinus lopussa yli 7. Vasen K tiukka kirraa 7. Oikee loiva miinus 7. Oikee loiva miinus alussa yli, jatkuu 5, oikee eri pyöree 140. Pikkunyppy 7. Pikkunyppy 8. Pitkä oikee helppo 140. Pikkunyppy 7, pitkä nyppy alas 100, nyt alkaa niitä rytkyjä, ja pikkunyppy 300. Tää on vitun rytkynen sit tästä. 300. Ei ollut paha näköjä. Vasen täys miinus 100, ja vasen helppo yli. Ja pikkunyppy 8, pitkä nyppy 6, pikkunyppy 2. 3, nyppy 6, pikkunyppy 3. Nyppy 6, pikkunyppy 7, pikkunyppy 4, vasen loiva yli sido, tulee jossakin täällä, tuolla, 4 ja nyppy 3, nyppy 5, vasen täys yli ja nyppy 7, pikkunyppy jarru 5, oikee nopee risteys, sumppu ja tarkka, 8. Oikee K alussa yli, 5. Pitkä oikee loiva miinus yli, 4. Nyppy 2, oikee täys miinus yli, pidä 2, vasen loiva yli, 2. Nyppy 2, pikku nyppy oikee loiva 6, vasen loiva miinus yli. Ja nyppy 5, pirun pitkä vasen eri kirraa K tiukaksi, 3. Oikee K tiukka yli. Oikee K tiukka yli. Jatkuu 4, oikee helppo ja pikkunyppy 2, nyppy 1, oikee K tiukka. Oikee K tiukka. Jatkuu 3, oikee eri 3. Lyhyt vasen K yli. 3, oikee helppo ja nyppyltä pirun pitkä vasen loiva kirraa ja sumppu ja oikee helppo. Ja pitkä vasen loiva, kirraa paljon, 3. Pikkunyppy vasen täys yli, 200. Nyppy vasemmalle 3, vasen K tiukka. Ja nyppy 6, oikee helppo yli. Oikee helppo yli ja nyppy ja pikkunyppy 4. Lyhyt oikee yli 3, vasen eri yli pitkän. 9. Pirun pitkä oikee K, kirraa paljon. Tää kirras tosi paljon. Ja nyppy 8. Lyhyt vasen K, yli 4. Nyppy oikee täys, jatkuu heti. Oikee loiva 7.
Puoli pitkä oikee helppo, jatkuu jarru 3, lyhyt oikee ja vasen hidas risteys. 2. Ja nyt lähdetään sille mutkalle sitten. Mikku nyppy oikee K tiukka lopussa yli, 2, vasen hidas, 1. Lyhyt oikee K. Ja vasen täys yli. Ja vasen täys yli, 2. Nyppy hyppää, 1. Pikku nyppy 2. Nyppy 3. Lyhyt vasen K, 2. Lyhyt oikee loiva ja vasen helppo yli. Ja pitkä oikee K kirraa. Aikaisemmin. Joo, tuli siihen. Jatkuu nypyltä oikein nopea 3, pikku nyppy 3, vasen nopea pyöreen 3. Nyppy pitkä oikee loiva kirraa. Ja pikku nyppy 3, vasen K tiukka 3. Vasen K tiukka 3. Nyppy 3, lyhyt oikee jarru 2, vasen nopee 3. Pitkä oikee eri. Ja nyppy 7, oikein nopee, 2, oikein nopee, vasen loiva miinus, ja oikein loiva yli, 9, pikku nyppy vasen täys miinus yli, 4, oikein täys yli, 6, vasen helppo yli, 2, pitkä oikein loiva 3, oikee täys yli 2, 2, vasen täys miinus, jatkuu 4, vasen nopee, pitkä alku ja yli, 2. Nyppy pitkä oikee K sumppu ja vasen eri, ja huomio oikee helppo 2, nyppy vasen nopee, pitkä alku, nyppy vasen nopee. Nyppy vasen täys miinus yli, jarru 5, vasen nopee, paha sumppu. 2, oikee nopee yli, pyöree. 1, nyppy vasen täys yli, 3, pirun pitkä oikee eri kirraa K tiukaks. 1, vasen helppo 2, nyppy lyhyt vasen eri pidä 2, oikee tiukka kirraa yli 4. Nyppy oikee laita 3, oikee nopee pyöree 3. Pikku nyppy 3, pikku nyppy 2. Oikee täys miinus yli, 4. Nyppy puoli pitkä oikee eri kirraa ja pidä, 3. Vasen K tiukka. Ja nyppy 3. Nyppy 2, pitkä nyppy ja huomio. Nyppy pitkä oikee loiva miinus, kirraa paljon ja sumppu. Nyppy 2, vasen nopee, pyöree. Yli, 2. Oikee loiva miinus yli, 3, oikee nopee. 2. Jarru, huomio, nyppy vasen hidas. Nyppy vasen hidas, 2. Nyppy oikee eri, yli 2, 2. Vasen loiva yli, 4. Nyppy 2, vasen täys miinus yli, jarru 3, pitkä oikee K lopussa yli, 2 osaa. Ja pirun pitkä vasen loiva kirraa, 2. Oikee K tiukka, 4. Oikee loiva miinus. Ja jarru nyppy 2, vasen nopee yli, 2. Ja oikee K 5. Ja jarru 5, vasen nopee terävä, 2. Pikkunyppy ja pikkunyppy vasen täys, 2. Jarru lyhyt oikee yli ja vasen nopee yli pyöree. Ja nyppy puoli pitkä oikee K yli 2, 1. Ja vasen loiva miinus yli 5. Nypyltä oikee K tiukka. 1. Lyhyt vasen eri yli 2. Vasen nopee yli 3. Nypyltä puoli pitkä oikee eri. Ui. Se oli sit siellä. Se on nimenomaan. Nyt äkkiä tielle.